we warmly welcome all of you into our Mani meditation, in which we are calling or attracting money for hierarchical purposes. Toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän rahamietiskelyyn, jossa kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. Master DK has been telling us how one of the biggest problem for the Christ and for his reappearance is money. Mestari DK on kertonut meille, että yksi suurimmista asioista tai esteistä Kristuksen jälleen tulemiselle on raha. In traditional Christian way, I think that we all have been at least met this kind of attitude that the money is from the devil. Kristillisessä mielessä uskon, että jokainen meistä on jossain vaiheessa ainakin kohdannut sen ajattelutavan, että raha on paholaisesta. When we think about the principle of money, what does it mean? It is the means of getting things, or the means that how one can do something in the world. Kun jos ajattelemme periaatteellisesti rahaa, mitä raha on jotakin sellaista, että voimme saada jotain tai sillä voi tehdä jotain. In its principle idea, it is a neutral energy. Sen prinsiippi mielessä, perusprinsiippi mielessä, se on neutraali energia. Like the sun, like the rays of the sun, which are making the plants grow, the money should be the same way. Kuten auringon säteet, joka saa luonnon kasvamaan, kasvit kasvamaan, meidän tulisi ajatella samalla tavoin rahasta. We should put money to grow forward for others and for life. Meidän tulisi laittaa rahaa eteenpäin toisten takia tai toisille ja elämää varten. We have great problems nowadays in our humanity, in our little globe, that money is stored for the reasons and for the purposes which are not from the plan of hierarchy. Meidän tilanteemme ihmiskunnassa ja maaplaneetalla on se, että rahaa säilytään asioihin, jotka eivät kohdistu hierarkisiin tarkoituksiin. In that sense, in that smaller unit sense, we are the ones who has to change the idea how the money is used. Jos me ajattelemme pienempää yksikköä, niin me olemme ne, joidenka tulisi laittaa liikkeelle se uusi ajatusmuoto, millä lailla rahaa tulisi käyttää. Master DK has been talking about the money, so it is good for everybody to study it. Mestari DK on puhunut siitä, kuinka rahaa tulisi käyttää, ja meidän on hyvä sitä opiskella. He says, for instance, hän sanoo muun muassa, take what you have saved during the previous week. Ota se, mitä olet säästänyt edellisen viikon aikana, and dedicate it to the work and present it in meditation to the Christ and his hierarchy. Omista se työlle ja luovuta se meditaatiossa Kristukselle ja hänen hierarkialleen. Whether the sum is large or small, it can become an attractive and magnetic unit in the master's plans. Oli summa suuri tai pieni, siitä voi tulla puolensa vetävä osa mestarin suunnitelmissa. This is very good thing to keep in one's mind. Tämä on erittäin tärkeä asia pitää mielessämme. Also for this meditation you need pen.
occasion. It is repeated every Sunday here in Finland. Tämä mietiskely toistetaan joka sunnuntai ainakin täällä Suomessa. Master D.K. suggests that we would do that in the morning of Sundays. Mestari D.K. suosittelee, että tekisimme tämän joka sunnuntai aamu. The sun is the idea of this golden energy that money should be. Aurinko on se energia, kultainen energia, jollaista rahan tulisi olla. And Sunday is the day of the sun. Ja sunnuntai taikka pyhä päivä on päivä, joka tulee tuosta aurinkosanasta, eli se on auringolle pyhitetty päivä. So let us move forward and stand with the hierarchy. Liikukaamme eteenpäin sisäisesti ja seisokaamme hierarkian kanssa. Align with those forces which are behind the scenes, the forces of light. Virittäydy niihin valon voimiin, jotka ovat verhojen takana. Those powers who are with the energy of the sun. Ja ne voimat, jotka ovat auringon energioiden kanssa. Those great ones who are directing the forces of the sun and the life. Niiden suurten olentojen kanssa, jotka ohjaavat auringon energioita ja elämän energioita. Let us realize the occult law that to those who give shall be given, and so that they can give again. Ymmärrä okkultinen laki, että ne jotka antavat, niin heille annetaan, jotta he voivat jälleen antaa. Can imagine the sun in the sky. Voit nähdä auringon taivaalla, just pouring and giving, vuodattaen ja antaen. Stage one, vaihe yksi. After achieving a positive and intended personality quietness, formulate clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions. Kun olet saavuttanut positiivisen ja tavoitellun persoonallisuuden hiljaisuuden, muodosta selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista nykyisin, mikä tekijä on esteenä tällä hetkellä, että sitä ei ole hierarkiseen työhön?
my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä varantona, vai ajattelenko sitä materiaalisin termein? What is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple or the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? Stage 2, vaihe 2. Ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Pohdi ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Visualize the money in the world today. Visualisoi raha maailmassa tänään. As a concretized energy, at present largely used for purely material purposes and for the satisfaction, where the individual is concerned, of purely personal desires. Näisit tänään konkreettisena energiana, nykyisin käytettynä vain materiaalisiin tarkoituksiin ja vain persoonallisten halujen tyydyttämiseen,
mitä tulee yksittäisiin ihmisiin. Visualize money as a great stream of flowing golden substance passing out of the control of the forces of materialism into the control of the forces of light. Visualisoi rahaa suurena kultaisen aineen virtana, siirtyen pois materialismin voimien vallasta valon voimien hallintaan. Say the following invocative prayer with focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. O Thou, in whom we live and move and have our being, the power that can make all things new, turn to spiritual purposes the money in the world. Touch the hearts of men everywhere so that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. The new group of world servers needs money in large quantities. I ask that the needed vast sums may be made available. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Lausun nyt seuraava invokatiivinen rukous mentaalisesti keskittäytyneenä ja hartaasti toivoen täyttämään henkiset tarpeet. Oi sinä, jossa me liikumme ja elämme ja jossa on olemassaolomme. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi, käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäväksi. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä.
visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt sen ryhmän tekemä työ, jota tällä hetkellä tuet, mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät yrittävän edesauttaa hierarkian suunnitelmaa. Then through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Tämän jälkeen kuvittele luovalla mielikuvituksellasi ja tahdon avulla sanoin kuvaamattomien ja rajattomien summien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestarin työtä. Then say aloud, with conviction and emphasis. Sano tämän jälkeen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. Remember at the same time that faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Muista samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And now add.
lisää sitten. I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And name it ja nimeä kohde. Can demand it because. Ja voin vaatia sitä, koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. With a careful consideration of your own responsibility to the plan, and each week plan your financial cooperation with the hierarchy. Lopeta huolellisesti miettien omaa vastuutasi suunnitelmasta ja suunnittele joka viikko rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. Let us deeply meditate. Let us plan our financial cooperation with the hierarchy. Syvästi mietiskellen, mietiskelkäämme yhteistoimintaamme, rahallista yhteistoimintaamme
hierarkian kanssa. Attempt to feel true love sweeping through you and have the fixed intention to express this love to all you contact. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Yritä tuntea suuren rakkauden kulkevan lävitsesi ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. Se on se suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. This true love, brotherly and sisterly love we need in the world today. Tätä suurta veljellistä ja sisarellista rakkautta me tarvitsemme tänä päivänä. The events what happened during the past week have been again notifying us about the needed work for the hierarchy. Viime viikon tapahtumat ovat muistuttaneet meitä sitä tarpeellisesta työstä hierarkialle. Let us end in his name, gathering in his name. Lopettakaamme kokoontumalla hänen nimensä. And keep this to this week, the whole idea. Ja pitäkäämme yllä tätä koko tämän viikon. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. See the coming week, how we work in all of the parts of the world, being aligned together. And the money that we are using during this week will grow and also will have the effect, the blessing effect, for the forces of light and helping the reappearance of the Christ. Nähkäämme tämä tuleva viikko ja kaikki se raha, joka virtaa käsimme kautta, että se tulee vahvistamaan valon työtä ja edesauttamaan Kristuksen jälleen tulemista.
Dearest friends, thank you very much for your participation and for your presence. Rakkaat ystävät, kiitämme sydämellisesti läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So next week we are going to have then on Wednesday the evening time. Eli ensi viikolla meillä on sitten taas iltaajat. We start with the triangle, work with 5 p.m. Ja aloitamme taas kolmiotyöskentelyllä kello 8 illalla. Now we wish you very good day here where we have the day before us. And for those who will go to sleep, we will wish you good night. Ja sitten taas sinne päin maailmaa, missä ihmiset menevät nukkumaan, me toivotamme hyvää yötä. So now, namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä Suomesta.